Todella hienoa olla täällä tänään ja nähdä teidät kaikki täällä sekä paikan päällä että etäyhteyksien päässä kuuntelemassa nyt tätä ilosanomaa ehkäisevästä päihdetyöstä ja että miten me tosiaan jatketaan nyt tällä saralla tästä eteenpäin yhteisiin suuntaviivoin, jotka laki meille nyt on antanut sille pohjan tälle työlle. Eli kuten Elina sanoi, niin olen tosiaan aikaisemmin ollut alkoholiohjelmassa siinä kehittämispäällikkönä muutaman vuoden ja nyt sitten siirtymässä tähän ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelman kehittämispäällikön tehtäviin. Toki näitä nyt on viety tässä nyt rinnakkain jo jonkin aikaa, mutta nyt sitten toden teolla siirrytään sitten ehkäisevään päihdetyön aikaan. Tänään on tullut jo monta kertaa näitä asioita esille, että miksi meidän ne pitäisi vielä tätä ehkäisevää päihdetyötä, miksi tämä on just sellainen, mikä meidän pitäisi tässä laajassa terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen kokonaisuudessa huomioida tai tähän erityisesti kiinnittää huomiota myös kunnissa ja järjestöissä siinä arjen toiminnassa. Tässä on muutamia asioita. Paitsi että alkoholin kulutus on noussut viimeisen 20 vuoden aikana noin 16%, niin myös alkoholin aiheuttamat kuolemat on yli 40 kertaistunut, tai on, niitä on yli 40% enemmän. Maksasairauskuolemia yli 100% enemmän kuin 20 vuotta sitten. Tupakointi on edelleen yksi suurimmista väestöryhmien terveyserojen aiheuttajista. Ja erot näkyy jo toisen asteen koulutuksessa, eli ne on jo varhain nähtävissä. Huumeiden käyttö on runsaassa 20 vuodessa nelinkertaistunut Suomessa. Toki tilanne on sellainen, että useat vain kokeilevat eikä käyttö jää pysyväksi, mutta että niiden, joilla käyttö on pysyvää, niin siitäkin haittoja sitten aiheutuu. Oma tai läheisen rahapeliongelma koskettaa useita satoja tuhansia suomalaisia vuosittain. Ja tästä me tullaan kuulemaan myöhemmin tänään iltapäivällä vielä lisää, koska tämä on asia, joka laissa nyt on nostettu näiden muiden aineiden rinnalle. Paitsi että nämä aiheuttaa tosiaan terveys- ja sosiaalihaittoja ja näin poispäin, niin myös kustannuksia. Tässä on nyt laitettu näihin ajatuskupliin vain suorat kustannukset, välittömät kustannukset, mitä näistä aiheutuu kustakin aineesta. Tupakoinnista on juuri valmistuneet uudet haittakustannuslaskelmat jo, ja on todettu, että tuo luku on huomattavasti suurempi, kun otetaan huomioon esimerkiksi tulonsiirrot ja myös muut haittakustannukset. Eli tuossa on ihan se pieni osa siitä. Rahapelien osalta ei ole vielä olemassa lukuja, että mitä ne aiheuttaa yhteiskunnalle kustannuksia, mutta tätäkin me ollaan nyt työstämässä tulevaisuudessa. Eli me puhutaan aikamoisesta kuluerästä yhteiskunnalle kaiken kaikkiaan. Ja se, millä me tätä voidaan yhdessä näitä kaikkia eri aineita, näiden toimintojen ja aineiden aiheuttamia haittoja ehkäistä, niin se ehkäisevä päihdetyö on se yksi keino, jota tietysti lainsäädäntö ja muu työ yhteiskunnassa tukee. Ja tosiaan, me ollaan nyt THL:ssä STM:n toimeksiannosta valmisteltu tämä teidän käsissänne oleva ohjelma. Ja tämä ohjelma on osa myös laajempaa työtä, mitä tällä hetkellä valtakunnassa tehdään. Eli meillä on käynnissä yhteistyöllä hyvinvointi- ja terveyttä toimenpidekokonaisuustyö, ja tämä ohjelma kuuluu myös osaksi sitä työtä. Eli ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmalla ajatellaan, että se ehkäisee eriarvoisuutta ja myös tarttumattomien eli kroonisten sairauksien ehkäisyä. Eli täällä on linkkejä moniin paikkoihin ja me voidaan tällä työllä tukea montaa muuta työtä, mitä täällä tehdään yhteiskunnassa. Valmistelu on tehty huomioon ottaen kansainväliset suositukset ja sitoumukset, uusin tutkimus ja tilannetieto, mitä tästä aiheesta on saatavilla. Me ollaan laajasti yritetty huomioida sidosryhmien näkemyksiä. Meillä on ollut ohjausryhmä, jossa on ollut edustus Valvirasta, Työterveyslaitoksesta,
järjestöistä, EHYTistä ja Suomen Ässistä, Kuntaliitosta. Ja ollaan myös toki HSTM ja THL ovat olleet myös asiantuntijoineen siinä mukana. Että ollaan pyritty saamaan laaja joukko myös aluehallintovirastojen näkemyksiä ja näin poispäin tähän mukaan. Ja tämä on nyt se lopputulos, mihin me ollaan päästy tällä laajalla yhteistyöllä. Eli se, että me ollaan saatu sidosryhmien näkemykset mukaan, niin me ollaan nyt myös viety eteenpäin tätä yhteistyötä ehkäisevän päihdetyön ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen, mielenterveyden edistämisen, tapaturmien ja väkivallan ehkäisyn osalta. Eli siellä ohjelmassa on myös näihin asioihin pyritty kiinnittämään huomiota niissä kohdin, kun se on koettu hyväksi. Ja se, mille pohjalta tätä on tosiaan rakennettu, niin on tämä alkoholiohjelma. Että me ollaan pyritty huomioimaan tässä alkoholiohjelmasta saatuja hyviä kokemuksia. Et meillä on ollut tietyt ohjausrakenteet esimerkiksi alkoholiohjelman aikana, ja me ollaan pyritty niitä nyt hyödyntämään myös siinä, että me sitä kautta, mikä nyt sitten on lakiinkin kirjattu, niin saadaan näitä asioita viemään eteenpäin. Eli laaja tausta. Ja tässä nyt Juhani jo toikin tuossa avauspuheenvuorossaan, että kenelle kaikille tämä ohjelma on tarkoitettu. Eli ensisijaisesti meillä on paino siellä eri hallinnonalojen ja kolmannen sektorin toimijoiden työssä kunnissa ja alueilla heidän tukemisessaan. Ja sitten, että me myös täällä kansallisella tasolla, ne, jotka tuemme niitä kuntia ja alueita, niin myös meidän työtä tämä ohjelma ohjaa. Ajatuksena on, että ehkäisevä päihdetyö kuuluu kaikille ja se toivottavasti näkyy tässä ohjelmassa. Ohjelma antaa kaiken kaikkiaan suuntaviivat sille, minkä tavoitteiden ja kehittämiskohteiden eteen ehkäisevässä päihdetyössä tulevaisuudessa, tulevina vuosina tehdään töitä yhdessä. Eli tarkoitus on, että tämä on ohjelma, joka motivoi myös muita kuin meitä tähän työhön, että se motivoisi meitä kaikkia. Ohjelma on lain käyttöohje, kuten tuli sanottua tuossa jo aiemmin, ja tähän on koottu valikoima hyväksi koettuja ja toimivia vaihtoehtoja kunnille ja alueille, järjestöille, minkä pohjalta tavallaan voidaan lähteä sitten työtä viemään eteenpäin. Lyhyesti vaan käyn sisällyksen, eli tämä ohjelma jakaantuu kahteen osioon. Me ollaan ykkösosiossa on varsinainen ohjelmateksti, jossa on annettu nämä tosiaan tavoitteet ja kehittämiskohteet kuudelle painopistealueelle. Ja siellä on oma osionsa sitten ohjelman seurannasta tai ohjelman mukaisen työn seurannasta ja arvioinnista. Toisessa osiossa sitten avataan vähän laajemmin sitä, että mitä tämä painopisteiden mukainen työ oikeastaan on. Siellä annetaan myös kuvaus nykytilanteesta, että mitä alkoholi, huume, rahapelihaitto ja tupakoinnin nykytila tällä hetkellä on. Lyhyt katsaus haittoihin muille kuin käyttäjille itselleen ja sekä myös tänne kustannuspuoleen, että millaisia kustannuksia näistä asioista yhteiskunnalle tulee. Ja aivan viimeisenä siellä sitten vielä tuodaan esiin punaisena lankana tässä tämä tiivistetään, että miten tämä oikeastaan yhdistyy terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen, tämä ehkäisevä päihdetyö. Mitkä on ne yhtymäpinnat? Ohjelmassa on tosiaan nyt sitten ensimmäistä kertaa määritelty kansallisia tavoitteita päihde- ja rahapelihaittojen sekä tupakoinnin vähentämiseen. Ja kuten mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin tämä tosiaan on osa sitä yhteistyöllä hyvinvointia ja terveyttä toimenpidekokonaisuutta. Eli tässä aikajänne menee sen mukaisesti tuonne 2025 asti. Eli kyse on pitkän aikavälin toiminnasta. Ja tässä on nyt, me ollaan hahmoteltu sille aikavälille nyt sitten tavoitteet, mihin me pyritään tällä meidän ohjelmatyöllä. Mä en lähde näitä yksityiskohtaisesti käymään läpi. Sieltä ne löytyy sieltä ohjelmajulkaisusta. Ja myös löytyy ne, että mistä lähteistä, millä lähteillä me näitä seurataan, näitä tavoitteita. Alkoholin ja tupakan osalta me ollaan nojataan näissä tavoitteissa WHO:n kansantautien ehkäisyn ja hoidon tavoiteohjelmassa asetettuihin tavoitteisiin.
ja niiden tavallaan sovelluksien Suomen oloihin. Eli me ollaan nostettu sieltä kokonaiskulutusta ja humalajuomista alkoholin osalta annettu niille tavoitteet, joihin on päästävä. Ja tupakka ja muut nikotiinituotteet osasto. Me ollaan sitten taas tehty niin, että meillä on kuitenkin Suomessa on jo määritelty STM:n tupakkapoliittisessa toimenpideohjelmassa 2040 tavoitteet, niin nyt ollaan ajateltu, että nämä toimivat sitten välitavoitteina tuolle ohjelmalle, tuossa ohjelmassa asetetuille tavoitteille. Eli tupakkapoliittinen toimintaohjelma on määrittänyt, että meillä olisi tavallaan silloin 2040 tilanne, että 15-64-vuotiaista vain 2% enää tupakoisi. Niin nyt tämä on nyt sitten siihen asetettu välitavoite ja erikseen aikuisille ja sitten toisen asteen opiskelijoille. Tupakan osalta me tehtiin nyt sellainen ratkaisu, että me haluttiin korostaa tässä tätä terveyseronäkökulmaa, eli sitä, että miten me todella pyrittäisiin nyt oikeasti kaventamaan sitä terveyseroa. Ja se näkyy sitten tässä nuorten tavoitteessa. Huumausaineiden ja rahapelaamisen osalta tilanne oli sellainen, että meillä ei ollut kansainvälisiä ohjelmia tai suosituksia, mihin me voitaisiin nojata, joten nämä on nyt asetettu, eikä myöskään aiempia kansallisia tavoitteita. Nämä on nyt ensimmäistä kertaa Suomessa asetetut tavoitteet. Huumausaineiden osalta tavoitteeksi asetettiin, että me pyrittäisiin pitämään tilanne nyt sillä tolalla, kun se tällä hetkellä on, että me ei päästetä tavallaan sitä repeämään ja yleistymään sitä käyttäneiden osuutta, tai ettei se pääse kasvamaan. Rahapelaamisen osalta vastaavasti pyritään siihen, että tuo rahapelaamisen aiheuttamaa ongelmia kokeneita ei olisi enempää kuin tänä vuonna, itse asiassa, onko se jo ensi viikko, 14. päivä, julkaistavassa tutkimuksessa tuleva osuus. Eli tämä tieto on vielä täysi mysteeri meille täällä. Mutta että me pidetään se tavallaan lähtökohtana, eikä päästä siitä sitten taas lisääntymään. Kouluterveyskyselyssä on kyllä nuorten osalta on jo tiedossa, että kuinka paljon rahapelaaja pelataan, niin siellä 7%, ja siinä me pyritään pitämään se sitä sen alapuolella, että se on pienempi kuin silloin. Viittasin jo toimintaohjelmassa annettuihin painopisteisiin. Eli meillä on nyt ajatus tässä, että ehkäisevä päihdetyö voi olla kattavaa, vaikuttavaa ja kustannustehokasta vain, jos työtä tehdään näillä 6 painopistealueella systemaattisesti. Eli ajatus on, että työ on kokonaisvaltaista, että siinä tavallaan näkyisi nämä kaikki eri lohkot ja painopisteet. Ja mä lähden näitä nyt hiukan hyvin lyhyesti perkaamaan läpi, että mitä niiden alta sitten löytyy kunkin painopisteen. Eli näille on annettu kullekin omat tavoitteensa ja kehittämiskohteet, ja ajatus on, että näiden avulla me sitten tunnistettaisiin ne paikat, missä esimerkiksi kunnissa ja alueella tehtävää työtä voisi vielä tehostaa. Eli kunnissa tehdään jo paljon työtä, mutta että kunnat itse pystyvät sieltä sitten poimimaan sellaisia asioita, mihin he voisivat lisää paukkuja laittaa. Eli ensimmäinen painopiste on, että ehkäisyön päihdetyön valtakunnalliset, alueelliset ja paikalliset rakenteet ovat kunnossa. Eli siinä meillä tavoitteeksi on asetettu, että nämä rakenteet löytyy kunnista ja alueelta, ne on toiminnassa. Rakenteilla tässä tarkoitetaan niitä asioita, mitä oikeastaan lakiinkin on kirjattu, eli että siellä työ perustuisi tietoon, kunnasta löytyisi toimielin, nimetty toimielin tälle ehkäisevälle päihdetyölle. Ja tämä toimielin myös työssään ottaisi huomioon yhteistyökumppanit, eli siinä toimielimen työssä tehtäisiin laajaa yhteistyötä näiden laissa mainittujen tahojen kanssa. Sen lisäksi rakenteisiin luetaan se, että kunnasta löytyisi kuntastrategia, joka ohjaisi ehkäisevää päihdetyötä myös.
Hyvinvointikertomuksessa olisi huomioitu ehkäisevän päihdetyön asiat ja sitten tätä työtä toiminnallisesti ohjattaisiin tarkemmilla suunnitelmilla. Esimerkiksi nyt on hyvänä käytäntönä ollut kunnissa tehdä erilliset mielenterveys- ja päihdesuunnitelmat, joihin on tavallaan sitten tarkemmin kuvattu se käytännön työ, miten sitä lähdetään purkamaan auki. Pienemmissä kunnissa toki voi ajatella, että se tämä toiminnallinenkin kuvaus saataisiin osaksi sitä hyvinvointikertomusta esimerkiksi. Kuntiin myös voi ajatella, että tätä ehkäisevän päihdetyön rakenteisiin, että sitä tukisi se, että kuntaan olisi käytännössä nimetty myös jonkinlainen henkilö, joka vastaa siitä ehkäisevän päihdetyön koordinaatiosta siitä, että sitä työtä todella viedään eteenpäin siellä kunnassa. Tätä asiaa ei ole lakiin kirjoitettu, mutta että se on koettu hyväksi käytännöksi kunnissa ja lähestulkoon 90% kunnista on tällaisen yhdyshenkilön jo nimennyt ja katsonut sen hyväksi. Eli se työ ja nyt tämän yhdyshenkilön työn tukeminen on edelleen keskeisessä asemassa tietysti siellä kunnassa. Et miten tämä laki nyt oikeastaan tuo sille yhdyshenkilölle lisää tehtäviä. No tietysti sitten tavoitteena on, että näiden kuntien ja alueiden alkoholi- ja huumausaineiden käytön, tupakoinnin ja rahapelaamisen haittoja ehkäisettäisiin sekä kysynnän että tarjonnan tai saatavuuteen vaikuttavilla keinoilla. Ja että sitä yhteistyötä tehdään paikallisella, alueellisella ja valtakunnallisella tasolla monialaisesti. Eli siellä on mukana eri hallinnonalojen toimijat tässä HIAP-hengessä. Sieltä löytyy valvonnan edustajat, poliisin yhteistyötä hyödynnetään. Ja sekä sitten päihdehaittojen vähentämiseksi saatavuuden ja säätelyn keinoin, niin myös sitä elinkeinoyhteistyötä siinä näkökulmassa paikallistasolla. Ja tosiaan nyt tässä jo tulikin aiemmissa puheenvuoroissa, että miten kansalliset ja aluetoimijat luovat näitä puitteita kuntien ja paikallisten toimijoiden työlle, joiden pohjalta on helpompi rakentaa. Ja tässä nyt iltapäivällä vielä me tullaan kuulemaan esimerkiksi aluehallintovirastojen työstä tarkemmin, että mitä siellä sitten käytännössä sitä tukea alueelle ja kunnille tulee. Ja tosiaan kunnissa on nyt tässä vaiheessa tulisi varmistaa, että ainakin nuo lain velvoitteet toteutuvat. Ja me ollaan nyt tehty esimerkiksi esite, missä on laajemmin nyt sitä kuntapäättäjille aineistoa, että miten muulla tavoin sitä sitten voidaan sen lain lisäksi. Ja miten sitä lakia muutetaan sitten lihaksi. Saadaan siitä sitten sitä sisältöä siihen kunnan työhön. Mä oon nyt nostanut tässä joitakin esimerkkejä, joissa on tehty hyvää työtä ehkäisevän päihdetyön rakenteiden osalta. Siis Suomi on pullollaan varmasti näitä esimerkkejä, mutta mä halusin nyt joitakin ottaa esille. Porista me kuullaan iltapäivällä tässä vielä, eli mä jätän Matille kehumiset Porin osalta. Päijät-Hämeessä, siellä on tehty laajaa 14 kunnan kolmen seudun mallia, eli tällaista seutu- tai aluekoordinaatiomallia, jossa paitsi että siellä on seutukoordinaattorit, niin niistä löytyy kunnista myös ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilöt, eli on luotu hyvät, vahvat seudulliset rakenteet tälle ehkäisevälle päihdetyölle. Eli jos seutumalli kiinnostaa, niin Päijät-Hämeestä varmasti saa vinkkiä. Kuopiossa on nimitetty yhdyshenkilö, paitsi ehkäisevän päihdetyöhön, niin myös hyvinvointikoordinaattori. Siellä on laajat kysyntä- ja tarjontatyöryhmät, jotka toimii. On ajantasainen strategia ehkäisevään päihdetyöhön, mielenterveys- ja päihdestrategia. Ja vahvaa tukea johdosta. Hyvät yhteydet hyvinvointilautakuntaan muun muassa. Kokkolassa on, sieltä mä nostan esiin sen, että miten siellä on hyvin perustettu tämä ehkäisevä päihdetyö siihen, mitä kunnan päihdetilanneindikaattorit kertoo. On tunnistettu hyvinvoinnin uhkatekijät ja vahvuudet ja määritelty niiden pohjalta sitä painopisteitä, miten kunnassa lähdetään työtä tekemään, eli juuri uuden lain hengessä. Ja aktiivisesti otettu kolmatta sektoria mukaan. Sodankylässä erittäin
iloinen, ilahduttava aktiivisuus herännyt siellä alueella Lapin osalta. Eli siellä on nimetty juuri ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilöitä, tai yhdyshenkilö päihdetyöryhmä on samoin nimetty, kartoitettu kunnan päihdetilannetta asukkaiden näkemysten osalta nimenomaan tämmöisellä päihdetilannekyselyllä, ja nostettu esiin saatavuuden näkökulmaa nimenomaan tässä niin kuin saatavuuden ehkäisyn näkökulmaa työssä. Eli paljon ympäri Suomea tällaisia esimerkkejä, joista voisi sitä vertaistukea ja mahdollisesti vinkkejä saada siihen, että miten sitä omaa työtä voisi lähteä viemään eteenpäin. THL:ssä meillä on nyt ajatuksena, että me voitaisiin tällaisia hyviä malleja lähteä tässä ohjelman aikana nyt kuvaamaan ja kehittää niistä sitten tavallaan parempia vinkkejä, miten me voitaisiin sitä työtä vielä tukea siitä siellä alueella ja kunnissa. Eli eräänlaisia mallinnuksia. Ja näitä tietysti nyt jo tehtävää työtä me tullaan käyttämään siinä aktiivisesti apuna. Toisena painopisteenä nostetaan esiin viestintäasiat, eli haitoista viestitään tutkittuun tietoon perustuen yksilöiden valintojen ja sosiaali- ja terveyspolitiikan tueksi. Tavoitteena on, että väestön tietoisuus alkoholin, tupakkatuotteiden, huumausaineiden ja rahapelaamisen haitoista ja riskeistä ja ehkäisyn keinoista lisääntyy, ja että tämä viestintä tukisi myös kysyntää ja saatavuutta sääntelevia toimia ja sosiaali- ja terveyspoliittista päätöksentekoa haittojen vähentämiseksi. Ja tässä nyt tietysti keinoina on, että me nostetaan esiin, viestinnässä tulisi nostaa esiin erityisesti teemoja, jotka on jäänyt vähemmälle huomiolle tai joista on virheellisiä käsityksiä esimerkiksi. Muutamia teemoja, jotka on vähemmällä huomiolla, on esimerkiksi alkoholin ja tupakan osuus kroonisten sairauksien taustatekijöinä ja siitä, että mitkä on ne toimivat keinot puuttua niihin yhteiskunnan tasolla. Vähemmällä huomiolla on jäänyt alkoholin syöpäriski. Tupakan syöpäriski on enemmän tiedossa, mutta alkoholista ei puhuta niin paljon. Toisaalta sitten taas itsearviointia, oma-apuaineistoja, vertaistuen mahdollisuuksia, niistä on tietoa ollut ehkä vähän heikosti saatavilla. Nyt tätäkin tullaan panostamaan tähän enemmän. Ja sitten toinen, mitä viestinnässä tullaan nostamaan, niin on tämä, että viestintää kohdennetaan myös väestöryhmittäin. Eli meillä on tiettyjä haavoittuvia väestöryhmiä, joille näistä asioista täytyy viestiä tehokkaammin. Esimerkiksi tupakoiville vieroitusmahdollisuuksista, etenkin mielenterveyskuntoutujien osalta. Ja sitten yleisesti viestintään meidän pitäisi ehkäisevässä päihdetyössä miettiä tätä eettisyyttä siinä koko kokonaisuudessa. Miten tavallaan viestinnän tulisi olla totuudenmukaista, perusteltua, hyödyllistä, ymmärrettävää ja kunnioittain esitettyä. Eli pohtia sitä, että mikä on se hyvä tapa viestiä sitten näistä haitoista esimerkiksi, ettei me leimata sitten suotta päihteiden käyttäjiä. Eli tällaista näkökulmaa myös pitää tässä koko ajan pitää mielessä. Hyviä esimerkkejä. Viestintää voisi nostaa vaikka kuinka paljon. Uusimpina nyt nostan esiin tämän THL:n oma hoitopolku-palvelun, jonne on koottu tietoa nimenomaan tähän itsearviointi- ja oma-apuaineistoa. Päihdelinkki on jo vanha tuttu, mutta että siellä on laaja paketti tietoa ja myös näitä testejä ja muuta käyttäjien tueksi. Ja nyt ihan uusimpana nostan yhtenä tällaisena asiana, joka on jäänyt vähemmälle huomiota, niin on tämä Sininauhaliiton tekemä selkokielinen esite ikääntyneistä ja päihteistä. Eli siinä on nostettu nimenomaan selkokielellä esiin esimerkiksi ikääntymisen vaikutusta, että mikä vaikutus siinä on alkoholin riskeihin, lääkkeiden ja alkoholin yhteisvaikutuksia ja myös huumausaineita nyt ensimmäistä kertaa tässä yhteydessä. Kolmantena, ja nyt me päästään niihin varsinaisiin toimiviin menetelmiin,
Eli riskikäyttö ja haitat tunnistetaan sekä tukea tarjotaan varhaisessa vaiheessa. Eli tavoitteena on, että me vähennetään alkoholin riskikäyttöä ja huumeiden käyttöä ja haitallista rahapelaamista toteuttamalla systemaattisesti lyhytneuvontaa eli mini-interventiota sekä tupakointia vähennetään tarjoamalla tupakasta vieroitusta aktiivisesti. Sen lisäksi tavoitteena on, että muita varhaisen avun menetelmiä tarjotaan käyttäjille ja heidän läheisilleen. Tällaisia on kehitetty useita erilaisia. Mainitakseni esimerkiksi huolen vyöhykkeistö, mitä on kehitetty jo pitkään THL:ssä, toimiva lapsi- ja perhemalli. Liittyen esimerkiksi riskiryhmiin, niin etsivä nuorisotyö on erittäin tehokasta myös päihdehaittojen näkökulmasta, päihdehaittojen ehkäisyn näkökulmasta. Ja Ankkuri- ja tieselväksi mallit on sitten taas tällaisia nuorille rikoksen käyttöä, rikoksista kiinni jääneille tarjottavia varhaisen puuttumisen menetelmiä hyödyntäviä malleja. Toinen tieselväksi puuttuu rattijuopumuksiin nuorilla ja sitten ankkurimalli laajemmin rikostoimintaan ja rikolliseen toimintaan. Eli niiden menetelmien levittäminen myös laajemmin, koska ne tukee tätä työtä. Kolmantena tavoitteena on se, että me lisättäisiin etsivää työtä palvelujen ulkopuolille jäävien löytämiseksi. Eli tässä me puhutaan myös ryhmistä esimerkiksi huumeiden käyttäjien osalta, päihdeongelmaisten osalta, jotka eivät kaikki edes päädy palvelujen piiriin, niin sen näkökulman tuominen myös tähän ohjelmaan niin on ollut yksi tavoite ja siihen nyt menetelmien etsiminen. Ja niitä jo onkin myös kehitetty. Mutta joitakin asioita mä en kaikkea pysty nostamaan, mitä siellä ohjelmassa sanotaan, mutta että yksi asia, mikä siellä on nostettu, niin on, että me määritettäisiin yhtenäiset palvelukohtaiset toimintakäytännöt varhaisen tunnistamisen ja tuen tehostamiseksi sosiaali- ja terveyspalveluissa. Eli tämä tarkoittaa, että meillä olisi tunnistamisen, lyhytneuvonnan, hoidon ja vieroituksen ja tiedon kirjaamisen osalta mietittynä ne yhtenäiset käytännöt. Ja että niitä levitettäisiin nyt sitten erityisesti tässä sote- ja itsehallintoalueuudistuksessa. Toinen asia lyhytneuvonnan osalta, että me laajennettaisiin sitä uusille toiminta-alueille. Sitä on nyt hyödynnetty jonkin verran sosiaalityössä. Esimerkiksi Helsingissä on kehitetty tähän malleja. Jo 2010 on tehty opastakin. Ja toisaalta sitten esimerkiksi traumapäivystykseen, sielläkin on mahdollisuuksia ottaa nämä päihteet puheeksi, koska suuri osa, jota traumapotilaita viikonloppuna esimerkiksi on päivystyksissä, niin iso osa heistä on päihtyneitä, niin heille on mahdollista tarjota myös tätä lyhytneuvontaa, ja siihen on esimerkiksi Kouvolassa ollaan jo tapaturmahankkeen aikoina kehitetty tällainen puhallutusmenetelmä ja sitten toisaalta se, että miten sen jälkeen sitten voidaan ottaa puheeksi sitten tämä päihteiden käyttö. Ei tietenkään siinä traumatilanteessa, vaan jälkeenpäin, sitten kun potilasta kotiutetaan tai sitten myöhemmin, kun häneltä esimerkiksi poistetaan tikkejä tai näin poispäin. Ja sitten yhtenä ihan tällaisena, joka oikeastaan menee nyt tähän rikosseuraamusjärjestelmän puoleen, mikä tukee näiden tavoitteiden saavuttamista, niin on se, että me edistettäisiin viranomaispuhuttelun käyttöä huumausaineen käyttörikokseen syyllistyneen alaikäisen ohjaamiseksi hoito- ja tukipalveluihin. Eli tämä olisi sitten tavallaan sen rikosseuraamuksen sijaan. Eli se oli yksi tällainen esimerkki, joita mä nyt tuossa luettelinkin itse asiassa jo aikaisemminkin tästä, mitä voidaan siellä näiden rikoksista kiinni jääneiden parissa tehdä. Hyvinä esimerkkeinä, no tuossa jo tulikin mainittua joitakin, Vantaalla on tehty myös pitkään töitä mini-intervention saralla, ja siellä on kehitetty paljon
nimenomaan näitä sovelluksia Vantaan näkökulmasta, että miten siellä voitaisiin viedä näitä asioita eteenpäin. Oulussa samalla tavalla on koulutettu systemaattisesti avoimella periaatteella henkilöstöä mini-interventioon liittyen. Pakassa tai paikallinen alkoholi, tupakka ja rahapelipolitiikka, siitä on neljäs tavoite. Ja siinä on tavoitteena, että pakkatoimintamallia toteuttavien kuntien määrä lisääntyy ja sitten tosiaan tämä lainmukainen yhteistyö ikärajojen ja päihtyneille anniskelun noudattamiseksi laajenisi. Ja ikärajavalvottavien tuotteiden ja saatavuus ja humalajuomisesta aiheutuvat haitat sitten vähenisi kaiken kaikkiaan. Tähän liittyen on myös moninaisia tavoitteita, muun muassa Valviraan, alkoholihallintoon ja tupakkavalvontaan liittyen, eli että siellä on esimerkiksi alkoholihallinnon käsikirjan päivitys nostettu esiin, että miten siinä voidaan tehdä tätä yhteensovittamista pakkatoimintamallin osalta. Tehostamista voidaan tehdä kunnissa miettimällä, miten näitä valvontakäytäntöjä voidaan yhtenäistää integroidusti, eli samaan aikaan alkoholi, tupakka ja rahapelit. Ja toisaalta sitten me voitaisiin miettiä vielä niitä menetelmiä, että miten erityisesti siihen humalajuomiseen aiheuttamien häiriöiden ja haittojen vähentämiseen voitaisiin ottaa käyttöön siellä paikallistasolla. Eli enemmän ollaan kiinnitetty huomiota ikärajoihin, mutta nyt myös humalajuomiseen sen rinnalla. Ja hyviä esimerkkejä. Meillä on pakkakehittäjäverkosto kuntia ympäri Suomea. 1,8 miljoonaa asukasta ollaan katettu pakkatoiminnan osalta. Ja tuolta Innokylästä löytyy muutamien ainakin näiden kehittäjäverkoston kuntien yhteystietoja, joista voi päästä kiinni sitten heidän työhönsä. Lähiyhteisöjen osalta myös sinne pitäisi viedä näitä asioita suunnitelmallisesti yhteistyössä eri-ikäisten näkökulman huomioiden. Erikseen me ollaan tarkasteltu varhaiskasvatusta, oppilaitoksia, työpaikkoja ja vapaa-ajan ympäristöjä ja niille kaikille annettu tavoitteet ja kehittämiskohteet. Ja varhaiskasvatuksesta on erityisesti todettu, että siellä sovittaisiin kirjoittaisi yhteiset käytännöt lapsen suojelemiseksi näissä tilanteissa, joissa havaitaan vanhempien ongelmallista käyttöä, ettei sitten tule yllätyksenä ja sitä kautta sitten vaikeudu se tavallaan lapsen suojelu. Oppilaitoksissa ehkäisevän päihdetyön toteutuminen osana oppilashuoltoa, oppilas- ja opiskeluhuoltoa ja siinä nuorten ja huoltajien osallistaminen. Erityisesti työpaikoilla on juuri työmarkkinakeskusjärjestöt julkaisseet oman suosituksensa, niin tavoitteena olisi, että päihdeohjelmat laadittaisiin näillä työpaikoilla ja niihin myös yhdistettäisiin tupakoimattomuus- ja rahapeliongelmien ehkäisyn näkökulmaa. Savutonta työpaikkamallia tietenkään unohtamatta. Vapaa-ajan ympäristöissä Valo on julkaissut reilun pelin ihanteet ja tavoitteet päihdehaittojen ehkäisyyn muun muassa ja niiden edistäminen paikallisesti. Viimeisenä tavoitteena painopisteenä meillä on ammattilaisten ehkäisevän päihdetyön osaamisen vahvistaminen. Siinä ajatuksena on, että me vietäisiin näitä asioita osaksi perus- ja täydennyskoulutusta. Meillä olisi materiaaleja ja koulutusta tarjolla ja myös niin, että nämä ammattilaiset osaisivat ja tietäisivät niitä hyödyntää. Aikoinaan 2007 on laadittu päihdetyön koulutuksen minimisisällöt ja nyt meidän pitäisi tarkistaa, että miten ne vastaa nyt tätä ehkäisevän päihdetyön nykytilaa, että pitääkö siihen tehdä päivitystä ehkäisevän päihdetyön osalta. Tupakasta vierotukseen tarvetta olisi täydennyskoulutusmallille terveydenhuoltohenkilöstölle. Rahapelaamisen osalta on tehty hirveän paljon työtä jo koulutuksen kehittämisessä ongelmapelaajille, pelaamisesta ja avunpiireen ohjaamisesta työntekijöille, ja sitä pitäisi nyt saada sitten laajasti käyttöön ja levitettyä kentälle. Oppilaitoksista erityisesti HUMAK ja Preventiimi on tehnyt hyvää yhteistyötä, ja siellä on viety näitä ehkäisevän päihdetyön asioita koulutussisältöihin, ja tämän tyyppistä toimintaa mielellään näkisi muuallakin tapahtuvan. Ja sieltä tuli kysymys, että miten THL, mitä materiaaleja ja tukea meillä on. Nyt mä läiskin näitä tähän. Meillä on hurja määrä erilaista tukimateriaalia ammattilaisille eri näkökulmasta. Meillä on tietyistä asioista tarkempia, syvempiä käsikirjoja. Meillä on ammattilaisille tarjottu tällaista vähennä vähäisen tietoa, mitä voi käyttää puheeksioton välineenä. Verkkosivut, kuten Juhani Eskola toi tuossa esille, niin on meillä hyvät ja laajat.
Sen lisäksi meillä on ehkäisevän päihdetyön uutiskirja. Jos ette ole vielä sitä tilanneet, tilatkaa ihmeessä. Se löytyy meidän verkkosivuilta. Kiitoksia. Kiitoksia, Jaana. Kello rientää sen verran, että pidetään nyt pieni jaloittelutauko.